Hyvä. No niin. Moi Hekla, eli Lapin Akka. Minun suuri innoittajani vitun voimassa, kuule. Mahtavaa olla tulilla sinun kanssa. Siis on hienoa, että se niin sanoi, että mä olin innoittaja. On mahtavaa, että mä olen jonkun innoittaja. Aivan ihana, kiitos. Siellä kirjoitit silloin vitun voimasta ja kuulin sinne. Se oli itkuvirsi, eikö ollutkin? Mistä kuulin siitä? Joo, eli Muoniossa oli itkuvirsiretriitti ja siellä piti kirjoittaa sitten jostain itselle tärkeästä asiasta, eikä mä nyt... Joo, siinähän nämähän lähtee sillä lailla, että yhtäkkiä alkoi tulemaan vitun voimat, vitun väät, mä kirjoitan. Ei ollut mitään semmoista omaa henkilökohtaista elämää, mistä minä haluaisin kirjoittaa, vaan siitä, että miten naiset ovat kautta vuosituhansia, mitä meitä on niinku tietyllä tapaa hallittu ja vallittu ja väärinkäytetty, niin halusin sen purkaa siihen mun vitun voima itkuvirteen. Siitä se lähti. Ja esitit sen siellä Helenon retriitillä, missä valvottiin yö, ja sitten sun itkuvirsi jäi soimaan niin voimakkaasti minun mieleen, että sitten loppujen lopuksi minun yrityksen nimeksi tuli vitun voima. Mutta kerro, mitä sinulle vitun voima, mitä se tarkoittaa sinulle? Minun mielestä meillä kaikilla ihmisillä on se vitun voima, oli mies tai nainen. Ja toki voihan, minä uskon siihen inkarnaatioon ja reinkarnaatioon ja niin edespäin, eli että entisissä elämissä ollaan oltu joko miehiä tai naisia. Että siinä mielessä myös miehillä on sitä vitun voimaa. Ja sitten se vitun voimahan tulee myös siitä, mitähän pian niissä mun vitun voimarituaaleissa kerron, että vitun voima tulee myös siitä, että äidin kohdussa sä saat siellä äidin vituvoimassa lindua ja sitten kun se synnyt ulos, niin sehän synnyt niitä kanavia pitkin eli vituvoiman kautta ulos. Eli siinä mielessä myös miehilläkin voi olla vituvoimaa. Naisilla se ehkä on vielä voimakkaampi, koska meillä on luontainen yhteys tuon puoleiseen, kun siis meillä on mahdollisuus synnyttää lapsia. Mulle se vituvoima on se sisäinen tuli ja se sisäinen palo, mikä on meissä kaikissa. Ei me välttämättä sitä niin kuin, joku sen kadottaa. Meissä kaikissa on jo syntymässä se, että joku sen löytää melkeinpä heti, ovat varmoja itsestään, niin se on se voimakas se elämän palo ja elämän halu ja päämäärätietoisuus. Mutta sitten joku joutuu sitä hakemaan vähän niin kuin pitemmän aikaa. Kaikilla meillä se on, kaikkea sitä välttämättä löydä, mutta se on se elämän tuli, se sisäinen palo, että se on se, millä sä niin asetat rajat, että missä kulkee minun rajat, missä kulkee sinun rajat, kunnioita toistemme rajoja, kunnioita omia rajoja. Se on myös se ihana intohimo, että jos sulla on joku, mitä sä oikeasti haluat elämässä, mutta lähtee sun sydämessä se halu ja into ja se elämän palo ja kaikki, niin se on se vituvoima, joka vie sinua sitä omaa intohimoa kohti, eikä anna ympäröivän maailman määrittää sinun rajoja ja sitä, että mitä sinä saat tehdä, mitä sinä et saa tehdä, mitä sinä saat sanoa, mitä sinä et saa sanoa. Se on se vituvoima. Se on se sisäinen ihana palo, joka on meissä kaikissa ja se ihana liekki. Mutta se vaan niin toivoisi. Ja vitun voima lähtee myös, se on se suuri rakkaus. Et se ei ole pelkästään sitä, että nyt mennään valtavalla palolla johonkin, mutta siihen sisältyy myös se rakkauden palo. Ja siitä se lähtee se vitun voima. Siitä kun siinä rakkaus on mukana, niin mikään ei ole enää esteenä. Kysymys myös Irekkalle. Tosi on paremmin kuvaa. No kerro vähän, miten sinä löysit oman vituvoimasi? Yhä sanon vielä tästä, että vituvoima ei vahingoita, vaan se tukee ja kannattelee. Ja se on se tärkeä sanoma tässä. Miten mielöisi oma vitu? Herra Jumala, mikä kysymys. Emme kysy Jumalaa. Saat valita, mitä kerrot. Se tuli vaan niinku luonnollista. Voi vittu, mikä kysymys mieluummin. Sehän on elämä kantanut.
mulla on aina ollut, se minä tiedän, mulla on aina ollut tietynlaista sisua elämässä, että on menty läpi harmaan kiven, vaikka olisi minkälaisia esteitä. Minä en vaan ole tiennyt, että se on ollut sitä vituvoimaa. Mutta on niinku sillai, voin sanoa, että olen valinnut oman tien aika itsenäisesti, vaikka muut olisivat sanoneet, mitä tietä pitäisi kulkea. En ole kulkenut, olen valinnut aina just se vastavirran, että se on aina ollut siellä, mutta se, että niin sen tiedostin vasta nytten vaihdevuosi-ikään tullessa, että mulla on niinku tämä palo. Ja siihen tarvittiin kyllä aikamoisia kokemuksia. Mulla on niinku ollut, on ollut taisteluita, niinku kaikilla on haasteita. Mulla oli yksi haaste, joka kesti 15 vuotta ja sitten 3 vuotta sitten vähän vähemmän, mutta yhteensä 18 vuotta oli jumalaton taistelu ja siinä sitä vituvoimaa sitten koeteltiin oikein urakalla. Mutta keho kesti ja pää kesti. Ja sen jälkeen, kun se oli ohjelma, että jumalauta, minä olen vahva nainen, kun me tämänkin selvitin, niin sillä se varmaan tuli se, niin kuin, se itsestä tuli, että minussa on tietynlaista, minussa on sitä vituvoimaa. Ja sitten se sana itsessään on niin voimakas, että sitä vähän väärin käytetty, ja kyllä se itsekin tulee väärin käyttäneeksi, tiedostan sen, mutta siinä sanassa on semmoinen niin alkukantainen, mahtava voima. Sehän on pakko sanoa, että missä se tulee se sana, että sehän tulee ruotsinkielinen sanasta fitta, joka on muinaisruotsia ja tarkoittaa suota. Ja sitähän se on suon voimaa, se on alkukantaista suon voimaa. Niin, ja se on ollut itsessä aina, mutta se, että se on nyt vasta että mulla on oikein. Tiedostan ja sitten vaihdevuosia se vielä voimistuu, kun se on niin paljon kokemuksia takana. Ja sä oot selvitynyt kaikista kokemuksista. Niin se vielä lisää sitä tietoisuutta siihen, että että tämä tieto olisi mukavasti jakaa muillekin, minkä itse on löytänyt itsestään. Sillä on monta nimeä, mutta vituvoima on raatlaavampi nimi tällä asialla. Mikä se olisi sinun neuvo, jos ihminen lähtee etsimään sitä omaa vituvoimaa, niin millä se löytyy? Yksi on semmoinen oikein yksinkertainen. On se, että meidät naiset on, ainakin minun sukupolven naiset, opetettu hiljaisiksi. Ja minä olen itse aika äänekäs ihminen ollut aina. Ja minun mielestä äiti aina sanoi, että kun sinä olet niin äänekäs ihminen ja äidä puhuu vähän hiljempaa. Ja se vaivaa vieläkin. Niin se, että opettaja käyttää ääntä. Siis ihan yksinkertainen juttu, että mennä vaan jonnekin ja huua, saatana huua niin lujaa, kun susta ääntä lähtee huua. Se antaa hirveästi voimaa. Sä purkaat sillä huutamisella, että sulla on oikeus huutaa, sulla on oikeus pitää meteliä, sulla on oikeus olla näkyvä ja oikeus olla revillä, tietenkin muita kunnioittaa. Mutta yksi vaan, että päästä se huuto itsensä irti. Sieltä, se on se yksi semmoinen, niin kuin sä huomaa, että hemmetti, mikä ääni musta lähtee. Pienimmästäkin ihmistä lähtee kova ääni, kun antaa sen nousta ylös, antaa sen purkautua voimalla, niin sieltä tulee sitä ääntä. Se on niin semmoinen kaikista helpoin. Mutta sitten se pisinti on se, että se pitää vaan itsensä, niin oppia tuntee itsensä perin pohjin, opetella tuntee itsensä, ottaa niitä haasteita vastaan, seissä selkäsuorana, vaikka olisi minkälaisia päätöksiä tehnyt, niin seissä selkäsuorana omien päätöksien takana ja uskaltaa mennä niitä haasteita kohti. Uskaltaa laittaa omat rajansa, mitä minä suvaitsen, mitä minä en suvaitse. Niin, mutta se vaatii itsetuntemusta ja itsensä opiskelua. Mutta aina kun tulee se haaste vastaan, niin pysähtyy siihen, että missä kulkee mun rajat, hyväksymme tätä vai eikö me hyväksyä. Sitten kun se tuntuu, että tämä ei ole oikein mulle, mun sydämessä tuntuu nyt väärä, että tämä ei mene oikein, niin uskaltaa sitten laittaa ne rajat, että nyt loppu tähän, en suostu enempään, että kiitos vain, mutta ei kiitos. Se on hirveän vaikea rajojen asettaminen, että se lähtee kyllä rajojen asettaminen, se on numero 1, sitten kun olet huutanut tarpeeksi. Kiitoksia. Lähdetään huutamaan.